Suomalaisten supersuosikkihahmo Munamies julkaisee tänään esikoisalbuminsa ja tämän levyn nimi, jota tässä kädessänikin pitelen, on Munamiehen maailma. Tämä sisältää 15 vartavasten Munamiehelle tehtyä tai ainakin sovitettua kappaletta. Ja tutuksen sieltä on nyt tullut jo Rajaton lauluyhtiön kanssa yhteistyönä tehty Pidä huolta ja sitten tämä julman suosion tuolla YouTubessa saanut sinkku Pomppufiilis. Ja tälläkin hetkellä tuolta Aamuradion sivuilta ja meidän Facebook-sivuilta voi mennä katsomaan tätä pomppufiilistä, tehdä kuten on tehnyt jo lähes 800 000 ihmistä tai näin monta kertaa sitä on katsottu. Ja tuosta pomppufiilis-videosta löytyy tuolta meidän Facebook-sivulta ja Radion Ovan nettisivulta löytyy sekä suomenkielinen että kansainvälinen eli englanninkielinen versio. Kyllä. Nyt voi käydä tsekkaamassa myös tämän version, millä sitten Munamies breikkaa maailmalle. Niin. Tervetuloa Munamies. Kiitos. Ja onneksi olkoon uudesta levystä. Kiitos. No miltä tuntuu, kun nyt on levyä haudottu ja nyt se on sitten niin kuoriutunut kotelostaan? No erittäin hyvältä. Se oli pitkä ja kivinen tie, mutta saimme sen tehtyä. No tuossa nyt varsinkin sitten tämän Pomppufiilis biisin englanninkielisen Bouncy Feeling videon myötä, niin siellä aika paljon kommenteissa, kun mä kävin niitä lueskelemassa, niin mainittiin, että tämä olisi nyt ollut kyllä se laulu, jonka Suomen olisi pitänyt lähettää Euroviisuihin. Mitäs luulet, olisiko Muna kestänyt sitä pyöritystä? Se on aika kova 2-viikkoinen ymmärtääkseni kuitenkin. Varmaankin olisi ollut kova, mutta minä olin kyllä käytetty niin monessa liemessä, että olisi varmasti sekin kestänyt. Miten jos ensi vuonna tulee sitten kutsu Euroviisuihin uudella biisillä, että niin otatko haasteen vastaan? Voitko nyt luvata, että Munamies on valmiina lähtemään? Kyllä. Kyllä meidän pitää, mutta Munamies saada Euroviisuihin. Olen samaa mieltä. Siellä myös ehdotettiin kommenteissa visiittiä Conan O'Brienin TV-ohjelmaan. Conanhan on suuri Suomi-fani ja uskoisinkin, että jahka hänen korviinsa kantautuu tieto Munamiehestä, niin hyvinkin saattaisin kuvitella, että tulisi kutsu sinne ison veden taakse. Mites Munamies nyt ylipäänsä tämän Bouncy Feeling biisin myötä, niin suuntaatko ulkomaille? Pysy kyllä kotoa Suomessa. Ei minua hieman pelottaa olla ulkomailla, sillä minä en osaa niitä kieliä. Minä opiskelen kyllä erittäin voimakkaasti koko ajan. Minä osaan jo hieman italiaa. Ja nyt sitten englantia, kun täytyi laulaa se englanniksi se pomppufiilis. Oliko englannin kielen opettelu hankalaa vai tuliko ihan keltuaisesta? Minulla oli erittäin hyvä opettaja, sillä Michael Monroe opetti minulle, että kuinka lauletaan uskottavasti englanniksi. Niin, Michael Monroen kanssa olet tehnyt yhteistyötä. Joo. Kyllä. Hetken kuluttua me voidaan kuunnella tämä Vieri pois -biisi, jossa Michael Monroe-levyllä esiintyy mukana. Joo. No varmaan en tiedä, onko Michael kertonut sitten tästä festarimeiningistä, että minkälaista se on. Kesähän nyt on joka tapauksessa Suomessa tämmöistä artistien kulta-aikaa keikkailun kannalta, niin meinaatko nyt sitten uuden levyn myötä myöskin tonne lavoille suunnistaa? Jonkun verran, mutta en pidä mitään kiertuetta. Ahaa, mutta nähdäänkö sut jollain festarilla? Tiedetäänkö jo, että missä kaikkialla sä oot kesällä? Minä aion olla ainakin Lahdessa. Ja siellä on sellaiset lastenjuhlat, jossa on myös Anna Abreu. No niin, 2 suomalaista Suomen kovinta tähteä. Kyllä, ja vielä hyvässä paikassa. Lahti on loistava paikka. Aivan, Minnahan on sieltä kotoisin. Kyllä. No, hän on Suomen Al Capone. Olen. Hei, sitten tämä meidän kipupistehän on Aamuradiossa ollut tämä meidän Facebook-sivusto, johon me on kaikin eri tavoin, siis oikeasti jopa paljasta pintaa käyttämällä yritetty houkutella itsellemme ystäviä. Ja meillä on siellä just se yli 6000 ystävien määrä. Niin ajateltiin kysyä jotain ohjetta. Onko sulla jotain vinkkiä, Munamies, kun sulla näitä Facebook-kavereita on ihan tuosta vaan siunaantunut yli 160 000? Osallistukaa sketsihahmokilpailuun. No niin, mielellään osallistuttaisiin, mutta mä en tiedä, ollaanko me sen verran tosielämän sketsihahmoja, että me ollaan saatu varmaan jonkinlainen niin kuin kilpailukielto. Minusta te pääsisitte sinne aivan varmasti molemmat. Jos sulla on suhteita järjestää meidät ensi kauden putoukseen sketsihahmokilpailuun, niin me osallistutaan ihan omina itsenämme ilomielin. Minä yritän kovasti. Ja nyt hei, sen verran täytyy meidänkin yrittää, että meidän Facebook-sivulta siis löytyy nyt tämän Munamiehen molemmat videot pomppufiiliksestä, niin suomi kuin englanninkielinen versiokin. Niin käypäs tykkäämässä myös meidän sivuista. Jos olet jo Munamiehen Facebook-kaveri, niin voit olla myös meidänkin. Sitten tähän levyyn vielä sen verran, että siellä vierailee sun lisäksi myös muita tähtiä kuin Michael Monroe. Siellä on
Timo Harjakainen, sitten Zetterberg on siellä. Joo. Ja viime vuodeltakin toi Tyrnin Marja, niin minkälaista oli tehdä näiden muiden putoustähtien kanssa duettoja? Studio-ohjaaja ei päästänyt Marja Tyrniä samaan huoneeseen minun kanssa. Me teimme sen erikseen. Harjakaisen kanssa oli ihan mukava ja Mikko Zetterberg tuli käymään, niin me haloilimme paljon, koska minulla oli ikävä häntä. Niin, ymmärrän kyllä sen, että Tyrnin kanssa olisi saattanut päätyä vatkatuksi Kyllä. munaksi. Joo, hän tykkää sitä munaa niin vatkata. Kyllä, niin tykkää. Niin se oli pelastus sulle, että et joutunut hänen käsittelyyn. Oli. Me tosiaan kuuntelemme nyt sitten tämän Vieri pois-kappaleen, niin kerron nyt vielä tähän loppuun, kun tässä mukana on Michael Monroe, että minkälaista Michaelin kanssa oli tehdä töitä. Hän on ihana ihminen. Hän on erittäin energinen ja se sopii minulle, sillä minäkin olen energinen. Meidän kemiat toimivat hyvin yhteen. No hyvä. Ja sitten loppuu tämä meidän perinteinen kysymys vielä, joka on aina ihan pakko kysyä, että mites munamies, oletko sinkku vai varattu, että oletko löytänyt jo jonkun tytön, jonka keltuainen sykkii sulle kovasti? Valitettavasti munat eivät voi keskenään lisääntyä, joten sulle se on aivan turhaa. Et se on ihan munaton homma. Voi sentään. Tuhkamuna. Mutta tämä ei nyt ollut turha vierailu, koska paitsi että me kuunnellaan nyt tämä Vieri pois -biisi ja päästään levyn tunnelmiin, niin mainitaan, että munamiehellä on mukanaan 5 kappaletta näitä levyjä 0806000 numeroa soittamalla. Mahdollisesti sellaisen itsellesi saat. Munamies, kiitoksia sulle vierailusta.